No niin, nyt on kaksi samanlaista läppäriä, backup-pellejä ja toisessa on normaali kiertävä levy ja toisessa sitten on SSD-levy, niin katsotaan miten nopeasti käynnistyvät. Vasemmalla puolella on normaali kiintolevy ja oikealla puolella SSD-levy. Vähän otti etumatkaa toi. Pari sekuntia. Ja kummassakin on Windows 7 Ultimate. Tässä varmaan SSD-levy ottaa kiinni. Ottaisko? No niin. Nyt kone on käynnissä. Niin on konekin. Kyllä. Näin se menee.